Koskelainen 37 pinnalla. Kolmantena on Reijo Haapalainen MacGyver EKT 4, eli Reijohan kävi Tyrnävällä vasta ensimmäisen kilpailun viime viikonloppuna ja otti hienosti heti avauskilpailussa, kauden avauskilpailussa voiton, eli Reijolla vasta yksi kisa MacGyver EKT 4 tälle kaudelle takana. Ja näin siis siellä Helmirokki lähtö valmiina. Helmirokissa on yksi kappale Rosoin Medoin moottoreita, sitten kun mennään ohi isompi luokki laitetaan toinenkin. 1500 hevosvoimaa per moottori. Polttoaine on bensa ja näin lähtee se täyräväinen Helmirokki liikkeelle. Ja näin Tero Äyräväinen ja Helmirokki. Ja Reijollakin on tuossa MacGyver EKT 4 Rosoin Medoin moottori. Polttoaine on bensiini. Ja näin sitten kaikki on valmista. Molemmita ratatuomareita vihreät liput ylös ja sen jälkeen sitten voi Reijo lähtee hakemaan tuo MacGyver EKT 4 tehoja. Juha on SM-pistetilanteesta johdossa. Ei ollut avauskilpailussa piikkiössä ollenkaan mukana. Sen jälkeen 3 seuraavaa kilpailua ovat tuottaneet voiton. Ja pisteitä siis tällä hetkellä 45 pinnaa tuossa SM-sarjassa. Toisena sitten Antti Vertanen Paranoidilla 26 pisteellä. Mikkola ja Juha Vainion pää. Kuunnellaan, että onko tuo perässä pulli. Siellä valmiina. Ja hienosti on myös Paranoid, joka kauden aikaan